Moikka ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viime jaksossa Koskisen perhe oli lähtenyt vuokraamalle mökille viettämään juhannusta. Ongelmana vain oli se, että perhe ei osannut olla ilman älylaitteitaan. Varsinkin kun viimeisestäkin puhelimesta oli akku loppu, vai oliko sittenkään? Ei se ollut loppu. Mutta Klara oli päättänyt, että piilottaa puhelimen, jotta he voisivat viettää aikaa ulkona. Katso, mitä lapset ovat tehneet. Ihana yllätys. Kylläpäs meidän nyt kelpaa. Mennään heti pöytään. Isä ja äiti grillasivat kalat, mutta lapset eivät malttaneet syödä. Katso, äiti, minkä löysin. Tuolla oli vanha polkupyöräkin. Voi kun mukavaa, mutta kyllä teidänkin pitäisi syödä. Ihan kohta. Kokeilen vaan vähän tätä. Kiitos muuten noista ihanista kukista. Eipä kestä, äiti. Missä soiva muuten on? Täältä tullaan. Katsokaa, löysin ihan uuden maalinkin tuolta. Nyt voidaan pelata jalkapalloa. Tule, Klara. Mutta muistakaa sitten tulla syömään. Juu, äiti. Me pelataan ihan hetken. Yhtäkkiä lapsilla olikin kaikkia hauskaa tekemistä. Eikä tylsyydestä ollut tietoakaan. Ei, vaihdetaan välillä. Minäkin haluan tulla maaliin. Joo, vaihdetaan vaan. Mutta ei ihan vielä. Ai niin, mutta entä sisän ja äidin juhannussuunnitelmat? Mitä he olivat oikein keksineet? Mistäs kummasta sinä tuon löysit? Tuosta vajastaan se löytyi. Samaan aikaan lapset olivat keksineet jo muuta. Katso, Klara, miksi ne liputtavat tänään? Onko se juhannuksen takia? Hyvin tiedetty, Klara. Tulkaas vähän tänne. Isä, mitä sinä oikein teet? No kuulkaas, mehän olemme viettäneet juhannusta aina kaupungissa, mutta nyt pitäisi kyhätä itse juhannuskokko. Niinkö? Tosi jännää. Juu, mutta sitä varten tarvitaan vähän klapeja. Ja siinä täytyykin olla hyvää puuta, jotta se syttyy. Hetken päästä isä oli saanut sahattu puut. No niin, tässä nämä nyt olisivat, mutta eihän tämä tähän lopu. Jatketaan hommia. Samaan aikaan äiti ja Klara olivat keränneet koivun oksia. Mutta mihin tarkoitukseen ne olivat? Mainiota! Huhhuh, tässä olisi ämpäri oksia varten. Mitä niistä äiti tulee? Me teemme niistä saunavihtoja. Tai voihan se sanoa saunavastojakin. Ihan kumpikin on oikein sanottu. Oksista täytyy tehdä tukeva nippu. Sitten ne sidotaan yhteen. Ja sitten se on valmis. Juurikin näin. No niin, nyt vihdat ovat valmiina. Entäs sitten? Äiti, kerro mikä tuo on. Liittyykö se juhannukseen? Juu, se liittyy juhannukseen. Se on juhannussalko. Erityisesti se liittyy Suomen, Ruotsin ja Ahvenanmaan ruotsinkielisten alueiden perinteisiin. Salko on tuollainen lipputankoa muistuttava ja se koristellaan erilaisiin kukin ja köynnöksin. Anteeksi keskeytys, mutta minun täytyy nyt varmaan lähteä laittamaan kokkoa. Äidin kertoessa saloista oli isä koonnut kokon. No, kertokaas, onko tämä hyvä kohta? Juu, siihen vaan. No niin, katsotaan syttyykö se. Juhannuskokon alkuperäinen idea on ollut karkottaa pahoja henkiä. Mutta nykyään sillä taidetaan juhlistaa vaan keskikesän juhlaa, juhannusta. No niin, sehän syttyi hienosti. Yleensä juhannuskokko pystytetään rannan tuntumaan, josta sitä on sitten turvallista seurata etäältä. Oi sentää, minähän unohdin aivan makkarat piti hakea. Onpa jännää, mitähän seuraavaksi tapahtuu? No, minä laitoin saunan päälle. Kohta päästään löylyyn. Niin, pihalla oli oikea kunnon höyrysauna. Oh, aikamoinen höyry sieltä tuleekin. No, se kuuluu asiaan. Onko lämpötila jo sopiva? Juu, tänne vaan kaikki. Niin, jos juhannussalko ja kokko kuuluvat juhannukseen, niin kyllä saunakin siihen kuuluu. Hetken päästä koko konkkaronkka istui höyrysaunassa. He olivat laittaneet kiukaalle makkaroita. Täällä on ihan hirveän kuuma. Niin, tosiaan taisin säätää tämän vähän liian kuumalle. Ai niin, saunavihdathan unohtuivat. Hyvinhän nämä toimivat täällä. Ja niin saunaan levisi koivun tuoksu. Mutta myöskin makkaran tuoksu, sillä ne olivat nyt valmiina. No niin, tulkaa sitten syömään. Ei vielä, isä, me pulahdetaan ensin. Äiti ja Klara hyppäsivät veteen, mutta oiva empi vielä. Tule nyt vaan. Hetken päästä he kaikki kolme olivat uimassa. Kokko roihusi myöhään iltaan, mutta mikä sitä oli katsellessa? Seuraavana aamuna oli kuitenkin kotiin lähdön aika. No niin, onko kaikki nyt pakattu?
Juu, eiköhän tässä ala olla. Voi kun tylsää lähteä. Niin, oli niin kiva olla ulkona. Ai niin, nyt muistin. Yksi asia unohtui, odottakaas vähän. Mikä muka? Tämä näin. Ettekö enää muistaneet tätä? Ei muistettu. Loma taisi olla onnistunut, sillä puhelimetkin oli unohdettu. Mutta nyt matka jatkui kohti kaupunkia. Isä, ensi vuonna mennään sitten maaseudulle viettämään juhannusta. No, katsotaan sitten. Minäkin toivotan teille kaikille oikein ihanaa juhannusta. Ja muistakaa nauttia kesästä. Kiitos kun katsoit videoni ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen. Moikka!